huomenia. Huomenta kaikille. Mä en kyllä tiedä yhtään, että mä sanon tähän alkuun, mutta... No siis, mä menen niinku 12 Sofialle. Siitä mennään hallille, siitä me lähdetään Ouluun. Sitten mä en muista, mitä me... Sitten me lähdetään Ouluun ja se vissiin käydään niinku syömässä, pysähdytään vielä. Ja sitten hotellille, ja sitten meillä on iltapala ja kaikkea tämmöistä. Mä teen nyt niinku meikin ja selitän sitä lisää. Nyt! Mä tein nyt siis vaan niinku tosi nopeasti meikin. Mä sain nyt meikin tehtyä ja se laittaa niinku suurin piirtein täältä. Ja nyt vaan pitää odottaa 12 ja sitten menee Sofialle. Saat kertoa minne me mennään. Menemme Ouluun kisoihin. Kyllä. Skandik hotelliin. Kyllä. Ja... Mä toimin DJ:nä. Kyllä. Yeah. Huutakaa kaikki moikka. Mä olin äsken syömässä tuolla ABC:llä ja nyt me mennään hotellille. Pelaan tällä henkisenä. Joo, me päästiin tänne hotellihuoneelle. Mä katsottiin, että tää valaistus on ihan keltainen. Ei me, ei tästä, siis vaikka niinku... Aijaa. Siis vaikka tässä nyt on peiliä tälleen, mutta ei tää valaistus riitä tähän ja toi on niin korkealla tossa, kun ei... Siis eihän tota jääkaappia saa auki, jos joku tarjoaa jotain jääkaappia, tota saa auki. Joo, nyt. Avain. Hotellitour. Joo, musta tuntuu, että kun me tehdään hotellitour, niin tää hotelli hajoaa käsiin. Mä kävin siis Jonnan ja Maijun luona tässä ja tässä on ihan hieno maisema. Mä kokeilin soittaa omaan numeroon täällä vitsin lankapuhelimella. Nyt jos mä soitan johonkin asiakaspalveluun, niin... Hei, nyt tehdään teetä. Joo. Mulle ei vastattu. Voi hitsit. Onks tää... Mä keitän kahvia. Oota! Polta muu sormi nyt. Kuulitte. Löntsy, viepäs roskiin. Sinä viet roskiin. Hop. Joo, hei muuten, mitä te katsotte? Noniin. Mun mummu kattoo tota. Noniin. Respekt mummolle. Ai. Tää maku on yellow label. Eikö se on Niin me mennään kohta lenkille. Kyllä. Lenkeilemään, me ollaan urheilijoita. Ja nyt katsotaan duutsereita. Ja juodaan kahvia ja teetä. Saimme tämmöiset meidän ihanalta jojolta. Kiitos Niina. Joo, meillä on nyt joku lenkkijuttu ja olemme matkalla. Joo, me mennään. Nyt me mennään siis tonne iltapalalle. Iltapalalle ja sit palaveriin. Joo. Kyllä. Hauskat kotimedia. Aina me tarvimme taas se katsaus, mitä me teimme ja mistä tulimme. Hei, on Okei, nyt me tehdään Lumin skincare ja sitten me mennään nukkumaan, me ei enää kuvata. Joo. Joten... Hei hei! Hyvää yötä! Moi! Me ollaan meikattelattu asut. Kyllä. On puhtaat sukat! Me ollaan herätty nyt. Mä en tiedä, nää on vissiin valvonnut ja mä oon nukkunut ihan koko yön. Mutta mä ei kyllä normaalisti tee. No ei nää nyt varmaan, olisiko... Varmaan ehkä... Mulla on jo puku päällä. Ja siis me mennään nyt syömään aamupalaa. Get ready with us. Nyt! Ja mä tein siis Miilialle ennen mua meikin. Mulla on meikki nyt tässä vaiheessa. Ja meidän pitää jonkun tunnin päästä olla kaikki niin kamat vissiin pakattuja. Kaikki kamat pakattuja kaikki. Apua, mä... Hei, se on siis aina sun. Tästä Ainon hiuksista mallin. Malli. Malli. Ja Miilian kanssa. Tällaiset on meidän kisahiusluu. Hei, nyt mennään kisapaikalle. Kyllä.
käy. Niin, kato tota, nyt on kisavuoritus on suoritettu ja emme puhu siitä, miten se meni, mutta näette sen kuitenkin jossain siitä vaiheessa. Ja me mennään nyt syömään, mä en tiedä nyt mitä täällä tapahtuu. No anyway, me meillä on ruoka 7 minuutin puuttua. Kyllä, joo. Niin me ollaan siis nytten Roussissa syömässä. Ja hei! What? Niin, ja sitten me lähdetään kotiin. Me oltiin siis jo... No, tänne kesti joku puoli tuntia, mutta sitten lähdetään kotimatkalle ja emme pysähdy enää. Kyllä. Daami luulee. Ruokamme saapui. Ja tulimme siis Roussiin 5 tähden aterialle. Kuvaa mua! Älä kuvaa kuin minä syön. What? Mä en voi juoda. Viaton Ainu Välimäki ei tiedä, että häntä kuvat. Nyt alkoi. Okay. Me oltiin Rollsissa syömässä sitten. Käytiin tässä kaupassa. Niin. Joo. Joo. Kiitti, että katsoitte. Moikka! Moikka! Mitä? What? Tehdäänkö uudestaan? Mä tein Miilialle meikin. Mut siis... minua päällä. Kuva minua. Anteeksi, no mulla on tässä nyt kolme. Kuulin! Daamit päättivät nyt. Help. Nyt kyllä luulin. Mitä me teimme ja mistä tulimme? Me on... He on hallinnassa.